Tanssi- ja voimisteluseura Illuusion Vaajakoski ry on tanssin ja voimistelun erikoisseura, joka toimii Vaajakoskella. Mitä te teette täällä jumpassa? Me jumpataan! TVS Illuusionissa voi harrastaa liikuntaa ihan vauvaikäisestä seniori-ikäisiin saakka. Vauvajumpalla aloitetaan ja siitä sitten kaiken ikäisille löytyy omanlaisensa ryhmät. Ja lapsille ja nuorille on tarjolla joukkuevoimistelua, tanssia, erilaisia jumppia. Ja aikuisille ryhmäliikuntaa, tosi monenlaista. Löytyy varmasti kaikkien ikä- ja taito- ja kuntotasoon sopiva laji. Ja sitten me ollaan ikiliikehankkeessa mukana, eli myöskin seniori-ikäisille erityisesti räätälöityjä liikuntapalveluja. Ja joukkuevoimistelua meillä voi harrastaa hyvin monella tasolla, että on ihan harrasteryhmiä, on voimistelukoulua, esivalmennusta ja sitten meillä on sekä kilpasarjan joukkueita että SM-sarjan joukkueita. Eli Illuusion Junior on tanssi- ja voimisteluseura Illuusionin joukkuevoimistelun edustusjoukkue. Me kilpaillaan 4-16-vuotiaiden SM-sarjassa, harjoitellaan noin 20 tuntia viikossa. Normaaleissa treeneissä me tehdään lämmittely ja sitten me avataan jalat ja tehdään liikkuvuutta. Sitten me tehdään ohjelmaa ja kokeillaan kaikki hypyt ja tasapainot ja nostot läpi. Ja sitten me tehdään loppuverkko. Maksimissa. Ja myös tanssin puolella meillä on hyvin monipuolisesti tarjontaa. Eli on ihan pienille harrasteryhmiä, isommille harrasteryhmiä, tämmöisiä kertaviikkoon harjoittelevia. Ja sitten meillä on erikseen vielä show-koreografia-ryhmät, joista 10-vuotiaasta aina yli 30-vuotiaisiin löytyy sitten kilpailemaan ja esiintymään tähtääviä. Me järjestetään tosi paljon erilaisia tapahtumia, pienempiä ja suurempia. Et nyt tässä menneellä kaudella ollaan järjestetty FCV:n kanssa yhteistyössä Vaajariiha-tapahtuma, joka on sellainen koko perheen yhteinen liikuntatapahtuma. Ja sitten meillä on kauden alussa starttitapahtuma, missä pääsee kokeilemaan erilaisia jumppalajeja, vähän tutustumaan, että mitä meidän meininki on. Ja nyt syksyllä meillä on tulossa 2 isompaa tapahtumaa. Ensimmäisenä tulee tämä Svoli Show ja Stara, jossa sitten pääsee kilpailemaan ja esiintymään ympäri Suomen tanssijat ja voimistelijat. Ja sitten on vielä meidän ihan ensimmäinen joulunäytös joulukuussa. No, meidän seuran organisaation ytimessä on hallitus, joka koostuu puheenjohtajasta, sihteeristä, taloudenhoitajasta ja eri toimialojen tiimivastaavista. Ja kaikkihan me tehdään tätä vapaaehtoispohjalta, eli kukaan meistä ei ole palkattuna tähän hommaan, että ihan sellaisesta tekemisen ilosta ja rakkaudesta lajiin tätä tehdään. Ja tietenkin sitten seuraorganisaatioon kuuluu myös valmentajat ja ohjaajat, jotka ovat kyllä meille aivan ensiarvoisen tärkeitä. Ihanaa, että meillä on niin paljon hyvää porukkaa koolla. Meillä Illuusionissa on tosi monipuolisesti tarjolla erilaisia liikuntalajeja, sekä harraste- että kilpatasolla. Ihan varmasti löytyy kaikille ikään, taitotasoon, kuntoon, mieltymyksiin sopivia lajeja. Ja jos ei löydy, niin vinkatkaa, niin ruvetaan järjestämään. Ja jos ei välttämättä halua just jumpalle tulla, niin seurassahan löytyy tosi paljon muutakin toimintaa, johon voi osallistua. Esimerkiksi tapahtumien järjestämiseen ja muuhun seuratyöhön. Ja meillähän saa tosiaankin tulla kokeilemaan ihan ilmaiseksi ennen kuin tekee liittymispäätöstä. Et siitä nyt vaan sitten vauvasta vaariin rohkeasti, sekaan vaan.